Hei, suli vei kaikille. Nyt tämän videon aihe, olenko Suomen paras? Saatte itse päätellä videon lopussa. Tässä on geokätköilysivu. Geokässä.fi, eli tämä on meidän geokätköilijöiden Suomen verkkopalvelun sivut. Ja tosi hyvät, monipuoliset, paljon tilastotietoa on täällä. Ja minäpäs näytän teille yhden jutun, miten pääs meikäläiselle käymään. Ja tuolta valitaan tuo minun nimimerkki, Puuhamies Pete, noin. Vähän aikaa menneen. Siinä oli kyllä kirjoitusvirhe. Otetaanpas. Mitenkäs tuo oli mahdollista? Noin, pikku hetki. Sekä hakemassa vähän tilastotietoja. Noin, ja tuolla näkyy ylirivi Puuhamies Pete. Eli minä on tällä hetkellä löytänyt 1170 kätköä. Ja on kaikista suomalaisista geokätköilijöistä olen sijalla 1916. Mutta mennäänpäs tänne. Tässä lukee omat kätköt. Minäpä painan sitä. Kattokeepäs mitä tapahtuu. Elikkäs. Kenenkäs nimi on ensimmäisenä siellä? Puuhamies Pete. Eli tuossa omat kätköt. 374 kätköä olen asettanut Suomessa. Kun kakkosena olevalla on 360 ja kolmosella olevalla 333. Ja tuolla näkyy vielä tuommoinen, että ulkomailta olen Espanjasta ja Ruotsista löytänyt kätköjä. Elikkäs 374 kappaletta on geokätköjä mulla ympäri Suomen maa ja olen sijailla yksi. Tämmötti. Olenko Suomen paras?